Niin, ja te terve. Tuloa tänne Happy Wheelsin pari. Joo. Mitä heittoa? Kehataanko me pelata tämmöstä taas tänään? Ehkä vähän se. Edetään tuossa Rose-levelä ja pistetään tätä newest reitingin mukaan. Finish him. Okra. This level is dedicated to the Mortal Kombat finishes move. Hey ass. Tää on taas joku tämmönen. Finish him. A, B, C, D, E, F, G. Sinne meni main boss. Mites tää toimintapeli? Hullu musiikki. Tuolla on ku... Mitä saatana? Brutality. I'm gonna kick your ass. What? Hiero selkä. Tuntuu ihan hyvältä. Vähän ylempä. Restat. Finish him. Select ball. Ota koppi. Pistä. No joo, brutality tuli taas voi ääsin pääsi. Noni. Mennään fatalityin tänään. Mennään. Joo, mennä. Mä haluaisin itsekin mennä sinne. Siellä olisi varmaan kiva olla. Tää on semmonen jumppapallo. Paino kuin 100 kiloa. Fatality. Oho. Ui saatana, pää lähti lentää. Tähtiä näkyy siellä. Mitä hito? Joo, tau. Friendship. Victory. Hyi hitto, mitä ne tekee? Mitä se vetää? Tää lalu. En tiedä. Oh yes. No tuupa nyt taas nänne. Jumppapallona luokses pompin. Mitä? Tule nyt. Tulee. Joko se on pääs? No nyt on. Pääs. Heitä sen keskelle. Animality. Ei mikään friendship. Friendship on huonoin shippi. Et fucking ass. Menehän nyt sinne kolmoseen. Animanisjat. No voi hullun pullu. Hullut päivät taas stokkana. Synttärialeissa tulee sieltä viinikellarista. Joo, just sieltä. Nyt ei elämän kekkone. Elämän karut kävyt. Nonni. Nyt siihen keskelle saatana. Hirvees tyketysmenosta jätkä tuon. Hei, tuu nyt tänne palli. Hei, tuu. Noni. Nyt meni sinne animalitiin. Nyt alkaa animaaniset. Vai miten se meni? Sinne jysähti äijä. Katsotaan mitä tää tapahtuu tosta. Babaliitystä. Jos saadaan se sinne ikinä. Varmaan ikinä saada sen sinne, mutta hei. Voi elämä. Tuli se animaaniset taas. Nyt menet sinne. Nyt se menee kokonaan tuohon keskelle. Juman kautta. No ei mennyt keskelle tänään. Chäpäläpä. Melkein meni. Sinne lesähti. Joo. Voihan helvetti. Vedään ykkösen ineen. Pomppasin. Ei pompannu. Ei ollut pomppufiilisti tänään. Joo. Kunnostyket oikeesti. Tästä vois vetää joku hirveen beisi. Joku hirveen autotunnetus sinne päälle vielä. Noin, nyt se meni! No äkkiä pois. Rupas pelottaa. Okei. Gravity test. I hope you enjoyed my level. R86 Joe, maybe topic and play. R8. Raid. What? Joo. If Toby plays, I'll die. Jumman kautta, toivottavasti se ei pelaa. Se on niinku murder. Mitäs niin sanottu? JB. Mikäs tossa on? One Direction. Joo. Keulitaa. Hehehe, jysät! Hirveen kovalla on muuten. Töitä tässä vähän pienemmälle, en tiedä. Ainakin mulla töitä ihan täysin. Nyt mennään. Easy mode. Joku mode. Justin...
Vitsi. No, täts. Okei. Okay. Eksytty menny. No, semmonen. Avesume ball fall. Welcome to... Mikä siinä lukee? Andykes... Joku ball fall. Santa is watching you. Balls to the floor and door and door bar. Joo, ei tarvi koskea snappäimistä niihin tapahtui juttuja. Okei. Okay. Nyt vähän ehkä pitää koskea. Hiplataan pikkasen näppäimistä. Okei. Okay. Ei siinä. Nyt vähän bolseen aamulla vähän hirveetä. Oo. Täällä on muksuja. Hyi helvetti. Minkään poseista. Mitä te täältä ette pallomeressä? Hukkunut sinne. Onko tää Siljalaini? Pallomeri. Ei varmaan oo. Mennähän nyt sinne. Mm. Kyllä me nyt päästään tästä. Vaikka mikas. No nyt mennään. Easy as pie. Ja kattokaa. 6.66. Eiku 66.6. 666. The number of the beast man. Tai woman. Tai she-man. Seaman. Seaman. Mitä? Joo. Not so fast. Safe replace. Gonna kill him. R at the 5 if you killed bad guy only. En mä tapa ketä. Muksu lähti sinne. Ja äijäkin kupsahti. Hyi helvetti minkälainen asia. Nyt täkkii piiloo tommoset. Joo. Trolli. Aika hirveä ukko se. Se oli sale joku pappimies, vanha mies. Hyi hitto. Noni, mennään. Ah, joo. Mennään eteenpäin. Siellä on juttu, joo. Näin. Mitähän tapahtuu? En tiedä. Siinä oli tie. Joo. Hat? Okei. Mennään ylös. Siellä on hirveä juttu. Mennään täysin näin. Juu. Plöts. Siisiin. Vata. Noin. Mennään alaspäin. Joo, täällä on siisti. Muksu meni sinne. Joo. Okei. Okay. Se oli semmonen. Basketball game. Put Stelosen in the basket. Jet. Hui. Ota. Okei. Okay. Joo. Vahingossa painoi nappia voitettiin. Alright. Okei. Okay. Slow motion Dodge Viper. 100 heppaa on vessassa. Vessanpöntössä. Semmonen hirveä moottori siellä lähtee. Ah, no se oli semmonen. Roger that. Fatality. Hirveet muuten on noin fatality. Noin. Kuulokkeet. Ylös. What? Sivu hockey space. Joo. Minä otan tämän pölkyn nyt käteen. Jos se tulee pölkky. Ei tuu pölkky enää. Put your hands in the air, like you don't just care. Tätä. Yppä! Vähän polvi tutisee nyt. Joo. Se on semmonen. Ihan jees. Based on the original game content spirit of level 1. Flippity flap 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 tuon tässä. Oh joo, hui. Mitä hittoa? Peruutetaan. Mennään tuohon hyppyriin. On muuten hyvä peli toi www. Mulla on se demo kyllä vaan. Vois ostaa se ehkä. Ei mennä tuonne piikkeen, se voi sattua kun se mennä. Pistää muksu sinne. Ees pistä. Hui vitja. Miten me tästä päästään peruuttamalla? Oh, sorry muksu. Ui saatana. Eikä tunnu mistään. Ei tunnu pahalta. Oh, sieltä lähti käsi. Ei haittaa. Se on ja räjähti. Sinne jäi. Noh.
Sit vaan, tänne näin vissiin. Huito. Elähän nyt takaisinpäin. Aika erikoinen tapa ajaa pyörää sun. Noin. Mä sen taaksepäin. Noin. Panna eteenpäin, pääsen taaksepäin. Maken sensi. Joku. No niin, nyt mennään tänne. Joo, peruutetaan. Mennään eteenpäin. Oh yeah! Thanks for playing. Tack så mycket. Mycket bra. My super art gallery. Galori galleria. Ui vitsi, kun hitto. Loading. What? Okei. Okay. Mennään sinne. Ui, mitä hitto? Heitä muksu jonkin. Mennään näin. Joo, näin mennään, jätkät. Nyt mennään. Tyylipisteet. Oh. Nähti vielä ässi. Juman kautta. Meni aika tyylikästi loppu tuossa. Mentiin vaan silleen seisottiin päällä. Oltiin niinku sirkuksessa. Se oli nykytaide teos. Neon topuskus. Topuskus. Joo. Ha, taas pitää heittää tämän ninjamiakkoja. Tupla heippi. Oh, nää rupes kikkailee. Oho, ei se osunut. Onkaan suu... Oho, sori äijä. Älä vie mun miakka. Hei, hirveä mies vei sen. Ups, pistin takaisin sitä. Ui, sori mummo. Ei se ollut mummo kuin muksu. Oho, mitä? Sinne mentiin, mitä? Joo. Otettiin. Ways to survive. Number 2. Play now. Pistää hiiri tonne. Christ. Mass. Okei. Okay. Hyppy. Where's my press? What? Yeah. Okay. Back. Okei. Okay. On nopea. Mitäs täällä? Joo. Aika nopeasti meillä on tekstit. Jotain ne siinä sanoi. En tiedä mitä. Mitähän toi äijä nyt sanoo? This is Sparta, my ass. Spar-kauppa. Jarrut päälle. En jaksa. I surrender. Okei. Juman kautta. Oh, just tuli ässiä, meni läpi. Hyi hitto. Noin. Se oli meloni. Pääosuma. Jee. Huito. Farevelli. Thanks for playing. Part 3 coming soon. Exit menu. Hyvä. Only Pros 2. Play now. Mennään eteenpäin. Ei tarvitse panna nappi, mennä eteenpäin. Joo, näin se menee. Keulitaan vaan. Siinä on pommeja, ei haeta. Muksu räjähti, sinne lähti jalki irti. Mitä jalkoja tarvitse pyöräilyssä? Ouch! Ammu helvetti. Hullu juttu. Ammuskele vaan. Joo, hyvin mennään eteenpäin. Palli tuli melkein naamaan. Ei haeta. Hypätäs tästä näin. Ajaa, no ei hypätäkään. Kiva. Kiitti letuista. No, siinä on muksu lähti sinne, niin... Oh. Jalkani pamahti. No, kiitti. Joo, moro. Hyvin, tuli nuolta taas. Nuoltiin niitä. Nuoli. Oho, jysähti. Backflipin mentiin. Joo, ylä mummo. Mikä? Hei, älähän jysähtele. Vedetään suurestaan backflipiä. Meni niin hyvin viimeksi. Mites tässä mennään etuflipillä? Joo, muksu lähti ja suolet lentää. Hyi helvetti. Joo, tää on hyvä tää backflipi tossa. Mitenkään nää mennään? No vai, varmaan nää näin. Oi, hitsi, aika hyönnösti meni. Mene tonne päälle. Oi, saatana, pää jysähti. Joo, sinne mentiin vielä. Se on niinku spiraalikalaksi. Olika hyvän näköinen. Kunnon tommonen juttu. Oho, sinne jäi muksu. Hei, tossa pääsi noinkin. Takaflappi. Flappi. Hei, älä ammu päähän. Hirveä ykki. Älä jää sinne. Mitä se siellä tekee? Aha, se otti nuolet pois. Se oli semmonen ruutu. Hui hitto. Hui hitto. Siin tuli juttui. Voittot kotiin. You won. Your pro. Sinun pro. Okei. Okay. Hei, kai se ihmeempi sitten.
Meidän pro oli siinä. Epic PewDiePie quiz. No vedetään vielä se. En minä tiedä. Olisiko tää? Ei ollut. Felix Arvid Ulf Kreger. Joo. Tähän sitten. Fair Sortkutti. Mitä peliä PewDiePie pelaa aina? Amnesia, Dark Descent vai Slender the Arrivali? Aika lailla Amnesia. Kuka on PewDiePien girlfriend? Oli Jennifer vai Martina? Olisiko ollut tää? Ei se Jennifer vissi ollut. Koska Jennifer ei ole kovin ruotsalainen nimi. Muistaakseni. Joo. Jaa! Ei se bro, se on Stefano. Mun mielestä. Kyllä vaan. Kuka tekee PewDiePien biisit? Olisiko Fortify? En ole ihan varma. Ei se Smoshi varmaan. Kokeillaan. DJ Fortify. Joo. Hui helvettiläinen! Jes, päästiin loppuun. Voitettiin. Eksytty menu. Joo. Jätetään tää tähän ja jatketaan joskus ehkä lisää. Mennään eteenpäin näinpäin. Se on semmonen näin. Joo. Täällä on vähän hirveesti kaikkea. Mutta ei mitään. Jatketaan joskus taas lisää ja ihmetellään siellä päin, mitä tehdään. All right. Näin sen päin ja näin päin. Moro moro.